Peruskoulun B1 Ruotsin sarja Hallonbåt on jotain muuta. Lähtökohtana on innostaa oppilaita ruotsin kielen opiskeluun oman oivaltamisen ja yhdessä tekemisen kautta. Hallonbåtissa painotetaan puheen tuottamista, jota tuetaan dialogien ja fraasioppimisen avulla. Aineistossa on runsaasti videoita, joiden kautta oppilaat tutustuvat todellisiin kielenkäyttötilanteisiin. Kielioppia opitaan selkeiden animaatioiden avulla. Tekstityypit ovat nuorille tuttuja, kuten mainoksia, chat-viestejä ja nettisivuja. Hallonbåt-sarjan voi ottaa käyttöön myös täysin digitaalisena. Eteneminen tapahtuu luontevasti helposta vaativampaan materiaalin rakennetta seuraten. Sarja sisältää paljon puhumis- ja keskustelutehtäviä, kuulun ymmärtämistä, uuden luomista ja oman tasoista soveltamista. Lisätehtävissä alakoulun materiaalit hyödyntävät suosittua Bingel-pelimaailmaa. Yläkoulun puolella oppilaan verkkotehtävät antavat mahdollisuuden lisäharjoitteluun. Sähköiset koetyökalut helpottavat arviointia ja kokeiden laatimista. Hyppää siis Hallonbåtin matkaan, kun haluat innostaa oppilaitasi ruotsin kielen opiskeluun ja ennen kaikkea rohkaista heitä sen puhumiseen. Lue lisää sanomapro.fi.